Tässä on six on screen. Kyllä se ei ollut muuta kuin bots on screen, ja se ei tarkoita vittu mitään. Five on headshot. Saadaan 5 killstreakia vahingossa deployaassa. Tää on silti parempi pelikokemus kuin MV23. Tehtiin leipää, niin sitäkin se saattaa pilkkuvee itsellä ja... Niin paska kantaa tuolle. Joo. On standby. Shoot it down!
is online. Okay, come on, let's go, let's go! Counter UAV on standby.